Hello! Ja tervetuloa uuden videon pariin! Yay! Tupacon 2016 koittaa ihan kohta ja oikeesti mä oon ihan super innoissani ja samalla ihan mega jännittynyt. Ootteko te siellä ruudun takana yhtä innoissanne Tupaconista kuin meikäläinen? Te ootte ehkä saattanut huomata, niin kuin tässä viime aikoina, että mä rakastan Vogenin Kiflar. Pullia. These words are my own, that my heart felt. I love you, I love you, I love you, I love you. Sen vuoksi on ihan huikeeta, että Vogen on tänä vuonna mukana Tupaconissa. Ja kuten voi olettaa, niin siellä missä on Vogen, niin siellä on myös minä. Elikkä meikäläinen pyörii Vogenin pisteellä ja Vogenin pistehän löytyy ensimmäisestä kerroksesta paikalta numero 13. Se tulee melkein heti vastaan, kun tullaan Hartwall-areenalle siitä pääsisäänkäynnistä sisälle. Mä oon Vogenin pisteellä perjantaina 15.30-16 ja 18.30-19 sekä lauantaina 15.30-16 ja 17.00-17.30. Mun kanssa voi tulla sinne pitämään hauskaa, vaihtaa kuulumiset, ottaa yhteiskuvaa, pyytää nimmaria, mitä vaan ikinä haluatte. Ja lisäksi mä jaan siellä myös tällaisia hienoja kortteja. Eli tässä kortissa on toisella puolella meikäläinen ja toisella puolella löytyy sitten mun nimmari. Ja tällainen huomio, että tää nimmari on mun käsin kirjoittama, eli tätä ei ole tulostettu tähän, vaan jokaisen kortin olen omin pikkukätösin kirjoittanut, koska mä ite vihaan sellaisia kortteja, missä on niinku valmiiksi niinku vaan kopioitu ja tulostettu nimmari, mä en tajua niissä mitä järkeä, joten olen täysin itse kirjoittanut tämän tussilla. Joten tulkaa sinne, niin meikäläisen ei tarvitse sitten yksin siellä seisoskella ja pyöriskellä. Vaikka mä en oo siellä Vogenin pisteellä koko aikaa, niin silti se Vogenin piste on siellä auki koko Tupaconin ajan. Ja sieltä voi saada myös tällaisen Vogen Nag Tara-arkin. Eli tästä voi ottaa tällaisen vaikka meikäläisen naaman. Ja näitä voi sit halutessaan liimailla mihin haluaa, vaikka tällä tavalla niinku sormiin. Hei, minä olen Janne, minä olen Vogenin Kiflar-pullapussi Nam, minä syön sinut. Mutta siis tällaisia tarra-arkkeja on jaossa kaikille, jotka käy seuraamassa Vogenia YouTubessa tai Instagramissa. Ja tulee sitten sinne pisteelle ja vilauttaa puhelimesta vaan, että seuraa Vogenia, niin sitten saa tällaisen. Ja siellä on myös jaossa näitä nimmarikortteja kaikille niille, jotka ei kerkeä meikäläistä tapaamaan. Joten vaikka mä en ois siellä pisteellä, niin kannattaa käydä pyörähtämässä siellä. Eli mua voi tosiaan tulla tapaamaan Tupaconissa vain ja ainoastaan Vogenin pisteelle, sekä toki mulla on ne kaksi special meet and greetia, sekä perjantaina yksi että lauantaina, ja niihin liput on arvottu, joten niihin ei ilman lippua pääse valitettavasti. Mutta tosiaan toivottavasti mahdollisimman moni teistä tulee moikkaamaan Vogenin pisteelle, ja toivottavasti kerkee mahdollisimman montaa teistä näkemään. Mä pistän tuohon alle vielä kaikki kellonajat ja muut tarkemmat infot, joten tsekkaan ne tuosta alta kuvauksesta, ja jos katsot tätä puhelimella, niin ota siitä kuvauksesta kuvakaappaus. Tai jos katsot tätä tietokoneella, niin ota sitten puhelimella kuva tuosta kuvauksesta. Niin sitten sulla on jossain ylhäällä nuo aikataulut. Me nähdään Tupaconissa. Ja ne, jotka ei tulossa Tupaconiin, niin varmasti nähdään vielä joskus kasvotusten. Ja viimeistään me nähdään seuraavassa videossa. Joten se on moi moi!